Ala mua komentele. Haluatko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Joo, mikä siinä? Vaan veksäpuhelin. Älä nyt piti liioitella. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ellet sä välttämättä halua joutua poliisin... Ai selveti, helveti! Voi. Tuliko pipi? Ei. Ja nyt turpo kiinni. Ai huomenta! Ja hei! Haluut sä turpaas? No mikä ihme asiantuntija tää jätkä nyt yhtäkkiä? Joo, sä voit olla ihan oikeassa. Sitten mä oon ammattilainen. Ja vielä pesäpallo mailalla. Testata sinäkin tavallaan valistusta. No niin! Annas kun minä. Ja nyt vankilaa! Täältä. Vähän... Noin! Sattuuko sua johonkin? Varovasti. Ei tiedä, onko sillä niska- tai selkävammoja. Kyllä on! 30. Dani tietää, mitä se tekee. Ei tiedä. Se on koulutukseltaan lääkäri. Niin varmaan, joo. Hetkinen. Eikö tää ole tää sama tyyppi, jonka sä heitit teille ulos? Se suukotti mua. Tuliko se kostaa sun? Joo, jotain sellaista. Ei mikään sotku. Mut mitä väliä?